Viisas elämä -keskusteluohjelmassa tänään vieraana tohtorit Harri ja Ilkka Virolainen. Keskitytään lähinnä heidän uutukaiskirjaansa Mielenvoima, mielenvaikutus terveyteen ja hyvinvointiin. Paljon mielenkiintoista settiä tuossa kirjassa ja paljon uutta tutkimustulosta. Aluksi sydämellisesti tervetuloa, mahtavaa kun pääsitte paikalle. Joo, paljon kiitoksia. Joo, ja oikein suuret kiitokset mun omasta puolesta. Kiva olla täällä. Täällä on kyllä kiva olla luonnon helmassa. Hei, aluksi voitaisiin aloittaa ihan semmoisella kevyellä kivalla kysymyksellä, että mistä olette tällä hetkellä niin kaikista eniten innoissanne kautta fiiliksissä? No kyllä tämä Mielenvoima, tämä teema, että on nyt sellainen, missä on niin kuin paljon ollut fokusta ja kiinnostusta. Tässähän on meillä Ilkan kanssa pitkä historia. Mä 20 vuotta sitten noin suunnilleen alettiin tästä kiinnostumaan. Opiskeltiin tällaisia teemoja yliopistossa ja muutenkin sit vuosien saatossa perehdytty näihin asioihin paljon. Ja nyt saatiin tosiaan tuo kirja valmiiksi. Sitten siihen ollaan jatko-osia kirjoittamassa ja blogeja kirjoitettu asian teemoilta. Että se on nyt ollut tällainen pinnalla oleva seikka. Mitä? Joo, samoin linjoille, että tuossa on niinku, noita asioita kun ymmärtää, ne on huikea potentiaali niiden hyödyntämisessä, mitä monen näisemmillä osa-alueilla, eli just terveydessä, hyvinvoinnissa, työssä, urheilussa, oppimisessa, että kaikista näistä on niinku kokemus, niin tietysti sitä haluaisitte jakaa muille. Miten te, mennään kohta tuohon, että jatko-osa on jo tulossa, että kyllä kovia seppiä, herrat on siis nimenomaan niin kolmas kirja jo ja löytyy tohtorit ja tuhannet maisterit ja mitä kaikkea, olette ehtiväisiä veijareita. Miten te alun alkaen päätitte nimenomaan nyt kolmanneksi kirjaksenne niin tähän Mielenvoimaan perehtyä? Oli se jo pitemmän aikaa ollut mielessä tämä teema, että siinä oli niitä muita projekteja päällä, niin tietysti halusi ne tehdä loppuun. Ja tietysti ei tämä nyt ihan niin kuin, silleen niin kuin uutena tullut verrattuna edelliseen kirjaan. Anteeksi, se oli se edellinen kirja, niin siinäkin käsiteltiin hieman niin kuin tämmöisiä tunteiden, parattujen tunteiden ja ajatusten vaikutusta niin kuin hyvinvointiin. Et nyt tässä tuli taas uusia näkökulmia ja tämmöisiä. Pitääkö akademika teitä vähän tämmöisinä outoina lintuina? Nämä ei ole ehkä nämä aiheet ihan semmoista perinteistä yliopisto ja muu tutkimuskene, että miten, onko suhtautuminen vuosien varrella muuttunut? Saattaa osalla olla, mutta en sano, että voisi yleistää, että akateemisessakin piireissä löytyy meidän lisäksi monia muita ihmisiä, jotka on näistä valveutuneet ja niin kuin myökin näissä kirjoissa, mitä me ollaan kirjoitettu, nämähän on tietokirjoja, että me paljon ollaan kerätty akateemista tieteellisiä tutkimuksia näihin kirjoihin. Eli eri puolilta maailmaa näitä on tutkittu ja näihin on niin kuin perehdytty sille ihan yliopistotason tutkimuksissa. Mut toki niin kuin silleen, että Suomessa nyt näistä, nyt ei nyt niin hirveästi on niin kuin puhuttu. Et toki tällaisista niin kuin perusmielen ja kehon välisissä yhteyksissä, niin kuin jostain placebo-ilmiöistä, se on kadunmiehellekin tuttu ilmiö ja se on lääkäreille ja muille tosi tuttu ilmiö. Mutta sitten noissa kirjoissa niin meissä on monia sellaisia ilmiöitä, mitkä ei välttämättä ole niin mainstreamia kaikille tuttuu. Et ehkä siinä mielessä voi tulla tuonne tiedeyhteisöllekin osalle niin kuin yllätyksenä tai niin kuin laajentaa näkökulmaa, että aha, tällaisiakin on tutkittu ja täällä on nyt tällaista vaikutusta. Mut ei me mikään sellainen vastakkainasettelu tuonne akateemiseen maailmaan, vaan päinvastoin, että mä niin kuin viitataan paljon tieteellisiä tutkimuksia siinä, että nähdään, että nämä, niin kuin nämä asiat kulkee käsi kädessä sen tieteen maailman kanssa. Totta kai. Minkälaista palautetta? Kirja on nyt ollut reilun kuukauden ulkona. Minkä tyyppistä palautetta olette saaneet ihmisiltä? Onko herättänyt kovasti kiinnostusta? On positiivista palautetta tullut, että tuossa on niin kuin tosi paljon kehunut ja että ei malta niin kuin keskeyttää ja uusia näkökulmia, ihan niin kuin hyödyllisiä, oli sitten niin kuin painonhallintaa ja tämmöisiä, että niin kuin just on ollut ajankohtaisen teeman henkilölle ja siinä on, että täällä on tällainen ja heti poimin siitä ne vinkit, käytännön harjoitukset ja tämmöiset neuvot, että hei, että heti aloin laittaa ne käytäntöön, niin se on ihan hieno kuulla ja sitten jos niillä saa niin kuin tuloksia, niin kyllähän se lämmittää.
Varmasti meidän tekninen ylimaisteri Ilekin on ollut kirjasta erittäin liekeissä, niin se on aina hyvä merkki. Kyllä. mennään kohta placeboon ja noceboon ja näihin muihin mielenkiintoisiin aiheisiin. Aluksi nopeasti, miten te kirjoitatte yhdessä tämä mielenkiintoinen tämmöinen yhtälö, että identtiset kaksoset, niin näin mahtavaa matskua jotenkin yhteen hiileen puhaltaen, niin minkälainen operaatio tai niin kuin minkälaisilla metodeilla te yhdessä kirjoitatte? No kyllähän se niin kuin yhteistyötä on hyvin selkeästi. Ei meillä mitään sellaista niin kuin välttämättä selkeää sellaista metodia, että mä yleensä kun kirja alkaa synnyttää, niin molemmat heittelee niin kuin ideoita siihen, että mitä sitten on ne pääteemat ja mitä sitten voitaisiin vielä lisätä niitä pääteemoja. Sitten vaan alkaa niin kuin kirjoittaa siitä, yleensä se on, että alkaa kerätä paljon sit taustamateriaalia, taustakirjallisuutta, tieteellisiä tutkimuksia ja heti alkaa vaan tehdä muistiinpanoja ja kirjoittaa raaka versiota jo siitä teemasta. Ja toinen sitten täydentää sitä teemaa, toinen kirjoittaa eri teemasta, mutta ei ole mitään sellaista, että toinen kirjoittaisi pelkästään tosta ja toinen tosta. Et kyllä se toinen, molemmat lukee ne kaikki teemat ja molemmat täydentää sinne, kenties tiivistää sitä, hankkii lisätietoa. Mutta toki siellä on sitten sellaisia, joissa joissain luvuissa näkyy enemmän vaikka Ilkan kädenjälkiä, että Ilkka on siihen teemaan perehtynyt enemmän, että minä olen sitten ehkä ollut enemmän siinä täydentävänä kirjoittajana siinä teemassa, ja sitten taas jossain toisessa teemassa saattaa olla toistepäin. Hyvältä kuulostaa, ja hyvin ilmeisesti toimii, kun noin saatte paljon aikaiseksi. Pareudutaan vähän tuohon mieleen. Mua kiinnostaa vahvasti toi mielen voima siis monella eri tasolla, ja siitä on toki tuhansia vuosia kirjoitettu, että muuta itsesi muuttaaksesi maailma ja villeimmät versiot jopa, että kaikki mitä me koetaan on jollain tavalla enemmän tai vähemmän meidän mielen niin kuin aikaa saamasta, mutta mikä mieli on ja mikä on mielen voima? No tähän tietysti varmaan on monikin määritelmiä, riippuu lähestymistapaus, mutta tässä nyt on määritelty tämmöisiä, niin kuin, miten esimerkiksi just tunteet, ajatukset, niin miten ne voi vaikuttaa meidän terveyteen, kun niitä patoa. Toki tätä voidaan sitten lähestyä laajemmastikin mittakaavasta, mutta tässä nyt on niinku tämmöisiä keskeisinä seikkoina nämä. Samoin sitten niinku mielen harmonia, että on niin sanottu tämmöinen empty mind, tyhjä mieli, että silloin eri ajatukset, mitä ehkä tulee, ne tuntuu ikään kuin höyheniltä, ja sen sijaan, että aikaisemmin ne on ollut joku raskas taakka tai muuta, niin että ne menee ohi hyvin nopeita, tai sitten ylipäänsä niin kuin sanoin, niin se on niin kuin, niitä ajatuksia tulee hyvin vähän, että silloin se mieli on harmoniassa esimerkiksi meditaatiolla osa saavuttaa tämän, ja silloin tietysti stressitaso ja tämmöistä on niin kuin hyvin paljon pienempiä. Se on jännä, kun ehkä vanha käsitys on nimenomaan jo ehkä termikin mietiskely ja tämmöinen, että ajatteleva ihminen ja näin, mutta että se on ehkä nykyään koko ajan menossa enemmän siihen, että se ne mieli kautta ne ajatukset varsinkin on parhaimmillaan sellainen luuppi tai taakka, joka vie meistä energiaa, että se nimenomaan olisikin parempi tapa sitten, mitä vähemmän siellä mielessä tapahtuu, onko se näin? Joo, kyllä itse olen tuosta samaa mieltä, että se sana mietiskely, se on jo vähän niin kuin harhaanjohtava, eli siinähän tulee se sana antaa vähän osviittaa, että me käytäisiin ajatusprosesseja ja mietittäisiin ajatuksia, asioita läpi, vaikka pikemminkin kun hiljennytään, niin olisi pyrkimys siihen, että me tyhjennetään mieli, ei takerruta ajatuksia, vaan jos siellä joku yksittäinen ajatus tulee, niin se annetaan mennä. Ja samaten ei sen tarvitse olla tällainen pelkkä yksittäinen meditatiivinen harjoitus, vaan ylipäätään se läpi päivänkin, kun me työskennellään, niin jopa silloin meillä olisi sellainen niin kuin harmoninen mieli, että meillä ei koko aika olisi sit ajatusvirtaa. Toki me voidaan niin kuin ajatella, käyttää meidän mieltä, kun me mietitään jotain tehtävää, niin siinä tietenkin ajatella sitä, mutta tyypillinen niin kuin, kehityskohde ihmisillä on se, että siellä tulee valtavasti ajatuksia ja sitten puuttuu se fokus, sellainen harmonia. Ja silloin ylipäätään ne ratkaisut ei ole sitten yleensä niin toimivia kuin sitten verrattuna siihen, että me oltaisiin niin kuin sellaisessa fokusoituneessa, keskittyneessä olotilassa, missä meillä ei ole niin paljon sitä ajatussäröä sitten mielessä.
niin kuin sisäinen rauha kaikille. No juuri näin, että siitä on pikkuhiljaa alettu ymmärtää, mutta siitä vielä tiedetään niin kuin hyvin vähän. Että se sisäinen rauha, se on tosi tärkeä meidän moneen osa-alueeseen liittyen, että terveyteen sillä on tosi suuri merkitys. Työskentely, ihmissuhteisiin, niin kuin oikeastaan meidän kaikki elämän osa-alueisiin sillä on oma vaikutuksensa. Ja luonto ilmeisesti siinä kanssa aika suuressa roolissa tämmöisen niin kuin sisäisen rauhan saavuttamisessa. Äijät näyttää nyt ainakin sillä aika tsen, kun täällä ollaan. Ilman muuta heti tuli hyvä fiilis tänne luonnon keskelle, kun tuli. Totta kai, eli meillähän on pitkä historia niin kuin luonnon kansoina, ja me ollaan edetty tuhansia vuosia sitten, me ollaan eletty siellä luonnon keskuudessa. Et meillä on se niin kuin muisti sieltä niin kuin esi-isiltä tullut, että se luonto on harmonisoiva ja osa meitä. Ja sitten urbanisoituminen, kaupungistuminen, niin me ollaan osaltaan erkaannuttu sieltä, mutta se on edelleen sitten meidän kuitenkin sitten tuolla niin kuin solumuistoissa sitten se yhteys sinne niin kuin luontoon. Ja heti kun me mennään luontoon, niin se alkaa niin kuin harmonisoida ja rentouttaa meitä. Et ei tarvitse edes kummempaa harjoituksia mennä kuin, tai tehdä kuin, että vaan menee niin kuin keskelle luontoa just tällainen, että on joku vesistö siinä taustalla tai metsä, missä on paljon sitä luontoa, niin se alkaa meitä harmonisoimaan. Samaa mieltä. Hei, ihan nopeasti käydään läpi vähän, monille tuttu on nimenomaan placebo ja nocebo-efektit. Minkä tyyppisiä tutkimuksia, kun kirjaa varten valmistelitte, niin minkälaisia niin kuin vahvoja tarinoita sieltä tuli tämän voimasta? Eli kyseessähän on nimenomaan tämmöinen lääke, jossa ei ole lääkettä ollenkaan ja tavallaan pelkillä sitten omilla uskomuksilla tapahtuu parantuminen, niin minkä tyyppisiä ajatuksia sieltä? No joo, monilla on just tuttu tämä just niin kuin placebo-pilleri, mut silloin unohtuu se, että tämä ei ole tietoisia, että se on myös muussa esimerkiksi, että on placebo-leikkauksia, missä näytellään, että tehtäisiin oikea leikkaus ja siitä sitten on henkilö hyvin nopea toipunut monintyyppisistä leikkauksista, on polvileikkausta, selkäleikkausta, erityyppisiä leikkauksia. Sitten on erilaisia hoitoja, placebo-hoitoja, vaikka placebo-fysioterapia, placebo-psykoterapia, ja henkilöt on saanut niin kuin saman vaikutuksen kuin sitten tässä aidoissa. Eli se ilmenee niin kuin moninaisesti, ei ainoastaan niin kuin näissä pillereissä. Ja tosiaan tulokset on monesti ollut hyvin hämmästyttäviä, miten nopea se vaikutus on voinut tulla sillä niin kuin puhtaan niin kuin uskon parantamisen voiman vaikutuksesta. Eli niin kuin itsekin totesit, niin siinä lääkkeessä tai placebo-lääkkeessä ei ole mitään vaikuttavaa aineita, että se on niin kuin puhtaasti niin kuin sen uskon tuotos. Ja näitä on todella paljon näitä niin kuin tutkimuksia erityyppisiin kipuihin, erityyppisiin sairauksiin, vaivoihin. Sitä on tutkittu kyllä paljon. Itse tykkään ottaa, jos tykkää aiheesta keskustella ihmisten kanssa, kenellä on vahvoja mielipiteitä, niin itselläkin tuppa ole, niin on yksi lempiesimerkki on kvanttifysiikka, joka aika jännällä tavalla myös niin kuin todistaa, että tutkijan omalla mielellä on vahvaa vaikutusta esim. Koen lopputulokseen. Onko teillä siitä jotain hauskoja esimerkkejä tai tutkimustuloksia? No joo, kyllä kvanttifysiikassa on just näin, että se mihin me uskotaan ja minkälaisia uskomuksia on, niin se vaikuttaakin meidän havaintoihin ja sitten se vaikuttaa siihen koko ajan lopputuloksiin. Tässä kirjassa me ei menty niin paljon näihin kvanttifysiikan juttuihin, että pysyttiin enemmän sitten niin sanotusti maan tasolla helpommin ymmärrettävissä, mutta ilman muuta tämä kvanttifysiikka on silleen mielenkiintoinen teema, että siitä yhä enemmän ja enemmän aletaan ymmärtämään sen niin kuin, osuutta, tämän havainnoinnin osuutta siihen kokeen lopputulokseen. Mutta niin kuin, kyllä meillä tuossa vähän tuossa kirjassa on niin kuin sitä esimerkiksi laihduttamisessakin, niin tosiaan niin kuin Ilkka viittasi tuohon, että on muissakin kuin näissä lääkkeissä, että esimerkiksi ruuassa, jos me uskotaan, että joku ruoka on meille terveellistä, vaikka se olisi niin sanotusti epäterveellistä ruokaa, mutta me uskotaan siihen tosi vahvasti, että se on meille terveellistä ruokaa, niin siitä tuleekin niitä terveysvaikutuksia toisin kuin, että me stressattaisiin siitä, että vitsi kun tämä pizza on epäterveellistä, mutta minä nyt syön tätä kuitenkin, niin
niin sitten tulee ensinnäkin huono omatunto, tulee keho jo sinänsä stressitila, kun meillä on sellainen uskomus, että tämä on nyt mulle haitallista ja sitten mä stressaan siitä. Puhukamattakaan siitä, että kun mennään ihan kvanttifysiikan tasolla, miten me uskomuksella luodaan sitten sitä vaikutusta kehoa. Tuossa Ilkalta jäi mainitsemaan, että tällainen, en ollut ennen niin tutustunut tällaiseen teemaan, mutta sitten kun kirjaa kirjoitettiin, niin tutustuttiin tällaisiakin ilmiöihin kuin, niin kuin doping, placebo doping. Eli urheilija luulee, että se ottaa aitoa doping-ainetta ja sen urheilusuoritus paranee sen ansiosta. Mutta sitten se onkin ollut niin kuin valedopingia, se on ollut placebo. Ja sen niin kuin suoritus on parantunut huomattavasti. Et näistä ei hirveästi tuolla urheilupiireissä niin kuin puhuta. Et enemmänkin nyt tällä hetkellä urheilupiireissä on ollut nämä aidot dopingkärryt sitten tapetilla. Kyllä, ne on mielenkiintoisia juttuja. Uskomukset on varmasti, niin kuin tästäkin tuli selville, niin voivat olla siis hyvin haitallisia tai hyvin positiivisia. Miten tämmöisistä, meillä monia ehkä niin kuin rasittaa ja me kannetaan tämmöisiä jopa vähän valheellisia uskomuksia, just että mä en ole tarpeeksi hyvä ja ansaitsenko olla terve ja mitä ikinä, niin miten tämmöisistä haitallisista uskomuksista, jotka saattaa olla tosikin tiukassa, miten teidän käsityksen mukaan niin niistä pääsee eroon? No niitä keinoja on monia, tietysti käyttää sellaista minkä kotee itselleen niin kuin toimiva. Yksi on se, että se alkaa niinku ihan katsoa ajatuksia, koska usein ne omat ajatukset pyörii niiden omien uskomusten ympärillä. No sitten ne on yleensä kietoutunut niihin liittyviin tunteisiin. Esimerkiksi en ole tarpeeksi hyvä, niin siihen liittyy sellaisia alemmuuden tunnetta, arvottomuuden tunnetta tyypillisesti. Niin sitten jos me ollaan niinku puhtaasta kokeista tunnetta, niin sitten se mun tarina, se uskomus alkaa siitä höllentyä. Se ei aina ole välttämättä kaikki yhdellä kerralla, että sen tarvii toistaa useamman kerran, mutta silloin se vaikutusmekanismi niin kuin häviää, se liimavaikutus, se tietty tunne ja se uskomus. Eli se ei aina riitä, että minä rationaalisesti näen, että kyllähän minä olen ihan arvokas tyyppi, minä olen tarpeeksi hyvä, minä olen tehnyt näitä ja näitä, minä olen samanlainen mikä muutkin. Vaan jos siellä on se, niin kuin se syvemmän tasolla se tunne-elementti mukaan, niin silloin ne kaikki on niin kuin loogisesti. Eli se on saattanut syntyä jostain traumaattisesta kokemuksesta, annettu tietty merkitys jolleen niin kuin tilanteelle, esimerkiksi lapsuudessa, ja sitten se on vaan niin kuin päälle kasautunut, voimistunut se uskomus. Ja ne on tosi yleisiä, ja niitä on ihan tunnetuillakin niin kuin ihmisillä, mitä moni ihailee. Että just toi esimerkiksi en ole tarpeeksi hyvä, niin se saattaa olla, että hei, nyt minua ei valittu tuonne juhlagaalaa, tai minä en saanut tätä roolia tässä huippuelokuvassa. Et silloin se niin kuin usein henkilöstä tiedostamaton, mutta niin kuin lyö niin kuin se uskomus niin kuin tavallaan pintaan. Mm. Et just alkaa tulla tietoksi niistä omista reaktioista, niistä ajatuksista, miten ne tunteet on kehkeytynyt, se on niinku alku. Ja sitten ei ainoastaan rationaalisesti tiedostaisi sen, vaan myös niinku, alkaa vapauttaa niitä. Erittäin mielenkiintoisia asioita. Näistä voisi jutella tuntikausia. Ikävä kyllä me ruvetaan pikkuhiljaa, kuitenkin joudutaan tässä lopettelemaan. Yksi varmasti tärkeä tai hyvin tärkeä aihe hyvinvoinnissa ja mielenvoimasta niin on tunteet, ja niitä meillä jokaisella paljon varmasti on, mutta niillä on myös mahdollisuus tehdä sekä vähän niin kuin hyviä kautta huonoja asioita itselleen. Minkälaisia ajatuksia, kuinka tunteisiin kannattaa suhtautua ja ankkuroitua? Näillä tunteilla on tosi merkittävä vaikutus meidän terveyteen. Ja mun mielestä hyvä suhtautuminen olisi niin kuin pian vauva. Eli pian vauhan kokee ne tunteet sellaisenaan. Se ei pado niitä tunteita, se ei arvostele tunteita, että mikä tunne on hyvä, mikä on sallittu, vaan se kokee ne tunteet. Ja seuraavassa tilanteessa silloin se tunne on muuttunut. Se saattaa itkeä ja seuraavassa tilanteessa 2 minuutin päästä se jo naureskelee. Eli se jää niin kuin pitämään siitä tunteesta kiinni. Se jatkaa siitä heti elämään. Ja jos ihminen tukahduttaa tunteet, niin monessa se aiheuttaa ihmisissä lihasjännityksiä, saattaa hartiat jännittyä, saattaa sisäelimet jännittyä, ja siitä seuraa niin kuin monenlaisia niin kuin terveyshaittoja. No sitten sen lisäksi, että kun ne
ihminen tukahduttaa niitä tunteita, niin se vaikuttaa monesti myös elintapoihin. Eli ihminen pyrkii sellaisella tasapainotilaa, ja nyt kun se on tukahduttanut niitä tunteita, niin se on epätasapainossa, niin se pyrkii piilottamaan sitä. Ja siitä seuraa monelle ihmiselle sit epäterveellisiä elintapoja, erilaisia addiktioja, jotta se tukahdettu tunne ei pääsisi sieltä esiin. Eli taas palataan siihen, että ihminen olisi mahdollisimman rehellinen ja aito niille omille tunteille. Millä lailla tuommoisia piilotettuja tunteita, mistä justiin puhuit, niin miten niitä pystyisi lähteä huomioimaan sitten itsessänsä, että jos vaikka ei huomaa sitä, että ei ole täysin rehellinen itsellensä? No yksi on semmoinen hyväksyvä asenne, että miten minä tunnen nytte. Et niin kuin tuossa Harjo vähän viittasi, että ne padotut tunteet, niihin liittyvät padotut ajatukset, ne pitää niin kuin kehon stressitila yllä, mikä on niin kuin haitallinen meidän terveydelle, meidän niin kuin haavat paranee hitaammin, yleensä päänsä niin kuin me ei olla tasapainossa siinä. Et sitten niin kuin, mitä tunnen nyt, kysymys esimerkiksi voi avata sen, että alkaa niin kuin tutkiskelemaan ne tunteet ja alkaa kokemaan, niin sitten sieltä yhden tunteen alta paljastuu toinen vähän niin kuin helminauhanen, että semmoinen salliva, hyväksyvä asenilma, että arvostelee niitä, niin sitten kautta niitä pystyy vapauttaa itsestä. Hyvältä kuulostaa, paljon hyviä vinkkejä. Ja tästä aasinsillalla lopuksi, niin mä pyytäisinkin teiltä, herra tohtorismiehet, 5 kovinta vinkkiä niin teidän mielestä, tai mitä mieleen tulee, niin eheään, hyvinvoivaan ja viisaaseen elämään. No ykkösenä sanoisin, että vietä enemmän aikaa läheisten ihmisten kanssa, sulla rakkaiden ihmisten kanssa. Se, että ihminen kokee itsensä yksinäiseksi, niin se on selkeä terveysriski. Nyt ihan rentoutuminen, eli just toi mainittiin, eli stressi on todella monessa sairaudessa mukana, niin sit jos me ollaan tasapainossa, niin rentoutuminen sitä edistää, niin se on ihan keskeinen vinkki. Kolmantena sanoisin, että nuku riittävästi. Että jos ihminen nukkuu liian vähän, niin se on yleensä iso terveysriski ja samaten sitten se lisää todennäköisyyttä ylipainoa. Stressi elimistössä kasvaa koko aika, kun ihminen on väsynyt. Eli panostaa, että nukut riittävästi. No sitten ihan tämmöinen itsensä kuuntelu, että hei, mikä minun innoista, mistä minä olen inspiroitunut, että minä tekisin enemmän niitä asioita, että arvostaisin sitä kautta ja olisin kiitollinen pienestikin hetkistä. Viidentenä sanoisin, että anna anteeksi, että mitä tahansa elämässä on tapahtunut aikaisemmin, vaikka olisi kuinka pahasta loukattu tai muuta, niin anna anteeksi. Se rentouttaa kehoa, se rentouttaa mieltä ja pystyy enemmän olla sit läsnä tässä hetkessä. Erittäin hyviä pointteja näillä varmasti entistä eheämpää ja viisaampaa elämää. Suurkiitokset vielä, että pääsitte paikalle. Tosiaan me jatketaan täällä keskusteluja varmasti, kun kamerat sulkeutuu. Ja kiitoksia seurasta. Moi moi. Kiitos.